Abbas ottaa arskaa. Vuonna 1991 ilmestyi ehkä 90-luvun se kaikista suurin elokuva, eli Terminator 2, eli Judgment Day. Eli Terminator 2 ja tuomion päivä. No tämähän oli sitten tietenkin tämä jatko-osa Terminatorille. Ja tässähän ollaan sitten heitetty vähän niin kuin kuperkeikkaa juonen kannalta silleen, että tämä T-1000, eli ei siis T-1000, T-800 kun se oli, niin se lähetettiin sitten suojelemaan Sarah Connorin poikaa, eli tätä John Connoria, ja hän alkaa sitä suojelemaan, ja sitten siinä samalla käydään hakemassa vähän niin kuin äiti pois mielisairaalasta sun muuta. Että tässä ollaan ihan oikeasti lähdetty niin kuin, mitäs mä voin nyt sanoa, siis kaikki se maksimoitu, millä tavalla me voidaan tehdä mahdollisimman paljon eniten rahaa. Ja se tarkoittaa valitettavasti sitä, että sun täytyy ruveta pyllistämään noihin niin kuin teineihin päin. Mä rakastin tätä leffaa yli kaiken. Mä pidin tätä ehkä kaikkien aikaan parhaimpana toimintaelokuvana, kunnes mä sen kattelin taas uudestaan. Ja mä olin sitä mieltä, että tää alkaa olemaan niin kuin aika keskimertoista ryönää, mikä on tehty vaan niin kuin melkein 200 miljoonan euro, ei kun dollarin budjetilla. Mitään muuta eroa tällä ei ole. Tässä vaan pistetään isompaa paikkaa paskaksi, eikä silleen niin kuin loppujen lopuksi ole mitään muuta. Tämä John Connoria esittää tämä Edward Furlong. Ja täytyy sanoa, että niin kuin, hän ei näyttele hyvin. Hän näyttelee jopa oikeasti tosi huonosti muutamissa kohtauksissa, ja se moraalisaarna alkaa tässä leffassa todella nopeasti. Siis siinä vaiheessa, kun hän hakee sen Connorin pois sieltä ostoskeskuksesta, niin sen jälkeen alkaa semmoinen aivan käsittämätön niin kuin moraalisaarna, mikä mulla alkoi tulee ja jossain kohtaa perseestä ja vittu korvista ulos. Siis silleen, että kiitos ei. Kyllä mä osaan itsekin omilla aivoilla ajatella, ei sua tarvi mua niin kuin ohjata sen enempää. Ja sen elokuvan ongelmaksi mun mielestä tämä myöskin muodostuu. Elokuvan parasta antia on tietenkin tämä Sarah Connori, eli tämä John Connorin äiti, jota sitten esittää Linda Hamilton. Ja hän näyttelee oikeasti tosi hyvin, ja hän on laittanut itsensä aika skrodeen kuosiin tuossa. Se ei ole enää niinku edes mikään pikku mimmi, niinku, vaan se näytti oikeasti joltain niinku kunnon niinku podarilta. Nice Schwarzenegger, sanotaanko näin. Ja hän näytteli hyvin ja hänen tarina oli omasta mielestäni tosi uskottava, ja mä tykkäsin sitä mielisairaalakohtauksesta, missä hän oli. Niin kun, se oli mun mielestä tämän elokuvan parasta antia. Nimenomaan se, että kun se ei soluttautu sinne lattiaan sun muuta, se T-tonninen sitten. Mutta tähdethän täytyy tälle elokuvalle antaa, ja valitettavasti 3 tähteä on nykyään ihan maksimi tälle elokuvalle. Tätä elokuvaa syö koko ajan aika. Ja se on tämän leffan niin kuin suurin ongelma, että ei osattu liikaa katsoa eteenpäin asioita. Vaan ihan oikeasti, joka kerta kun sä tämän katot, tuntuu siltä, että jotain tästä elokuvasta katoaa. Abbas ottaa arskaa. Vuonna 1993 hän ilmestyi elokuva nimeltä Last Action Hero. Ja se oli ensimmäinen semmoinen elokuva, josta alettiin puhumaan, että onko Schwarzeneggerin ajankausi vähän niin kuin mennyt. Koska siis tämä vähän floppas. Ja oli samalla vähän semmoinen vähän erikoisempi tapaus. No, elokuvahan ohjasi mies nimeltä John McTiernan. No, tämä mieshän oli aikaisemmin Predatorin ja Die Hardin, joten ei ole ennen kuin ohjaajasta jäänyt asiat kiinni. Elokuvan juoni on aika simppeli. Tämä kertoo semmoista Danny-nimisestä teinistä, joka on niin rakastunut semmoisen toimintahamun kuin Jack Slater. Ja jollain ilveellä hän sitten pääsee käsiksi semmoiseen taikalipun tarkoitus on se, että sä pääset sille elokuvaan sisään. Ja sitten tämä uusin Jack Slater oli tullut ulos, niin hän sitten meni sen katsomaan. Ja siinä sitten hän päätyi tosiaan sinne samaan elokuvaan, ja siinä hän sitten alkaa NS-seikkailu.
Ja täytyy sanoa, että tää on oikeasti seikkailuelokuva. Ja mitäs muuta? Samalla se, että tässä irvaillaan itse asiassa Schwarzeneggerille itselleen aika pitkälti, että kun hän on tommonen möykkyäijä, joka tekee tommosia niin kuin päättömiä toimintaelokuvia, niin tässä vähän naureskellaan itselleen. Esimerkiksi tässä on tämmöisiä kohtauksia, missä niin kuin mittu mennään tuommoista pikkukatua pitkin, niin siellä räjäytetään joka helvetin auto ja sitten pahikset loppujen lopuksi lyö otsansa johonkin ja sitten ne kuolee. Aika jännä. Mutta toisaalta tämä leffahan keräsi aika paljon kritiikkiä siitä, että minkä takia tästä tehtiin tällainen. Niin omasta mielestäni Schwarzenegger ei valinnut huonosti tätä elokuvaa, vaan ongelmaksi johtui ehdottomasti se, että tästä tehtiin liian alleviivaavaa. Että ollaan liikaa elokuvan maailmassa. Että ei, niin kuin, se olisi voinut antaa enemmän siimaa sille, että me oltaisiin oikeasti oltu todellisuuden ja oikean maailman välillä. Silleen, niin kuin, että ei välttämättä ollut tässä edes tiedetty. Ja tämän elokuvan ongelmaksi just muodostuu ei ohjaus, vaan käsinkirjoitus, joka olisi pitänyt ehdottomasti kirjoittaa paljon paremmin loppuun asti. Mutta elokuva oli kuitenkin ihan ok. Ei tässä niin kuin silleen voi sanoa. Ja kaikista parasta oli mun mielestä se, että sä sait tästä leffasta aina pongata jotain julkkiksi. Että ei, toi oli tästä leffasta. Ja kato, tässä oli Paisley Kingstonin Sharon Stone. Ai vittu, tossa on Damme, kato. Tämmöistä näin. Ja sitten Stallone oli mun mielestä hyvin tehty tuohon julisteeseen, niin kuin Schwarzeneggerin tuohon T2-julisteeseen. Ja silleen, niin kuin, nämä piirteet oli hyviä. Mutta tämä olisi kuitenkin pitänyt enemmän hämärtää se todellisuuden ja sitten se fantasian raja. Tämä oli aika selvä koko ajan, että se meni niin yli, että tämä alkoi menee jo lapsille tämä elokuva. Ja no, lyödään nyt tähdet tälle ja ei kai tälle niin kuin oikein. Nyt tulee tähdet ihan päästä. 2,5 kappaletta omasta mielestäni. Ihan ok, mutta Schwarzenegger on pystynyt paljon parempaan kiinni. Ja tässä oli kyllä hyviä juttuja, mutta valitettavasti liian alleviivaavia siihen, että nämä on elokuvamaisia. Abbas sijoittaa arskaa. Vuonna 1994 hän ilmestyi sitten Schwarzeneggerin ja John Cameronin tämä viimeisin yhteistyö, eli True Lies, tosi valheita. Tämähän on tämä legendaarinen agenttitarina, missä sitten vaimo ja perhe ei ole tietoisia millään tavalla perheen pään, eli miehen touhuista, ja alkaa, mies on täys agentti, tekee ihan vitumoisia vitun keikkoja ja tappaa jengiä tuolla ympäri ämpäriä. Ja kunnes sitten se alkaa perheelle pikkuhiljaa selviää, ja sitten alkaa sellainen niin kuin komedialliset piirteet tavoitteleva juttu, eli millä tavalla sitten vaimo yrittää saada miestä vähän niin koukkuun tästä, että hän on tehnyt vähän agentin hommia eikä kertonut ihan kaikkia rehellisesti omalle vaimolleen. Ja sitä vaimoa hän esittää sitten Jamie Lee Curtis, joka on oikeasti fuck shit man. Joo. Jumalauta se, siis ihan oikeasti, siis se on ihan runkkukamaa, kun se on siellä hotellissa heittää sitä tankotanssia. Se on oikeasti ihan runkkukamaa, siis sillä on niin huipun, se on niin hyvän näköinen ja ihan helvetin hyvän kuntoon laittanut itteensä. Ja oli silleen, no, ongelmaksi mun mielestä muodostuu sitten tää Arnold Schwarzenegger. Mun mielestä se muodostuu sen takia, että se on vähän liian yli sellainen, että sä et niin kuin, mä en alusta asti oli vähän sillä, että mä en oikein usko sitä, että miten vitussa se on voinut niin kuin ihan oikeasti kasvattaa melkein 20-vuotiaan teinitytön. Silleen niin kuin, että kukaan ei ole tietoinen, että tää vitun tyyppi käy vittu lahtaamassa jengiä jossain niin kuin tuolla Saudi-Arabiassa päin. No tässähän on sitten kehitelty tämmönen terroristijuoni ja sitten no, saatte itse katsoa, en mä halua sen kummemmin niinku paljastaa. Aziz Bateri. Niin, Aziz Bateri Aziz. Niin siinä se kun akku loppuu.
Mutta siis mitä muuta tuosta pitäisi sanoa, niin on ehdottomasti se, että tässä on tosi hienoja toimintakohtauksia, ei siinä mitään. Tästä puuttuu uskottavuus kokonaan tästä leffasta. Se on, niinku, se on se kaikista niinku pahin. Jos et sä usko elokuvaa, niin silloin käy niin, että sä et niinku, sen arvosanat laske, että sä on niinku missään vaiheessa tosissaan. Ja se on niinku tämän leffan ehkä se suurin ongelma. Niinku. Ja se johtuu oikeasti vähän jopa Schwarzeneggerista ja sitten James Cameronista ehdottomasti, että hän niin kuin meni. Tässä leffan budjettihan oli 175 miljoonaa dollaria ollut aikanaan, joka oli niin kuin ihan ylivoimaisesti niin kuin kallein elokuva. Ja olisi ne rahat voinut oikeasti viisaamminkin käyttää. Olisi antanut niin kuin tehdä semmoisen veijariin silleen, että pikkuhiljaa alkaa selviää, niin kuin, että Schwarzenegger on niin kuin, semmoinen niin kuin agentti, että semmoinen, vähän semmoinen veijarimainen meininki, mutta kun tässä mennään silleen, että se mennään veijarina sisään ja sitten tullaan niin kuin, silleen asepaukkojen ulos, että kaikki räjäytetään ja pistetään paskaksi. Ja se on mun mielestä tämän leffan niin ongelma, että sen uskottavuus kärsii. Joten annetaan vaikka tähtiä 3 kappaletta. Ja mun mielestä ihan ok, ja kaiken lisäksi oli myöskin semmosia leffoja, jotka tuli nähtyä sitten Hervanan elokuvateatterissa ihan elokuvateatterissa, ja mä muistan sen, että ykkösessä oli True Lies ja kakkosessa oli Speedi, niin oli silleen niin kuin ihan ok viikonloppu. Apa sijoittaa arskaa. Kun 1994 ilmestyi sitten tämä surullisen kuuluisa Junior, joka sitten Ivan Reitmanin ohjaama myöskin oli. Tämähän on epävirallinen jatkoosa tähän Identtiset kaksoset. Loppujen lopuksi mä en edes huomannut mitään yhteyksiä, koska tässä on ihan eri hahmot sun muuta, vaikka samat näyttelijät löytyykin. Tässä on eräs semmonen lääkäri, ottaa sellaisen niin kuin väärän pillerin ja siinä sitten käykin niin, että hän tulee paksuksi. Ja hän on miespuolinen, ja joka on niinku niin. Sitten siinä on ympärillä pari lääkäriä, jotka pyörii sen leppuna. Ei vittu. Nää näitä elokuvia, että niinku jos sä oot tarpeeksi pahoissa sekistiloissa, niin sä mieluummin oikeasti niin kun tunkisit vaikka vehkeys jokin sirkkeliin, kun katsot tätä leffaa. Koska siis niin kun, mulle tuli oikeasti niin kiusallinen olo, niin kun, että miksi mä siis lähdin tähän ja silleen, niin kun, miksi mä katon tätä. Ei vittu. Okei, Ivan Reitman on omalla alalla ihan oikeasti tosi kiva, mutta nyt me mentiin sille alueelle, niin kun, mitä mua ei niin kun, nyt mentiin liian pahasti sellaisella alueella, mikä mua ei voisi vähänpää kiinnostaa. Danny DeVito saatiin tänne, joo. Ja sitten Emma Thompson, se oli vuotta aikaisemmin voittanut myöskin Oscaria. Mitä vittua se on miettinyt, kun se on tuohon tullut. Niin kuin silloin olisi ollut varmasti mahdollisuuksia tehdä vaikka ja mitä loistavaa elokuvaa. No mä en tiedä. Tästä tuli ehkä lyhyin arvostelu koskaan, joten mä lyön tähdet 1 kappaletta. Jos olisin oikeasti vittu vetänyt sixpackin alle, niin olisin mieluummin tunkenut kullini sirkkeli. Apa sijoittaa arskaa. Vuonna 1996 hän ilmestyi sitten Arnold Schwarzeneggeriltä tää Eraser-suojelija. Tää on muuten kans niitä hauskoja suomennuksia. Kyseessä leffan hän ohjasi Chuck Russell. Kannattaa oikeasti katsoa siltä semmonen elokuva, The Blob, tää remake, niin se on oikeasti aika pätevä. Niin kuin. Hieno ohjaaja on kyseessä, mutta joo. Eli Arnoldi hän esittää tässä. Sen nimeä ei koskaan sanota tässä sen leffassa. Vaan se esittää tuommoista tyyppiä, joka on niin, Eraser. Eli siis se niin kuin, käy peittämässä jotain pahemman luokan rikollisia, jotka on ruvennut vasikoimaan valtiolle, niin käy heidät piilottamassa semmoisiin paikkoihin, mistä heidät ei löydä. No hänhän saa sitten tämän tehtäväkseen suojella tätä yhtä mimmiä ja sitten siitä se seikkailu sitten lähtee. Pääpahiksena toimii itse James Caan. No,
tää oli niitä hetkiä, kun alkoi jo vähän näkymään, että Arnold ei ihan niinku ole ihan varma, mitä hän on tekemässä. Hän on vähän lipsumassa oma ura käsistään, että hän on ihan varma, mitä hän on tekemässä. Ja omasta mielestäni niin tää oli niitä leffoja just niinsä, että niinku sitä tehtiin vähän jopa rahan takia. Että mä luulen, että hän on vaan repinyt ne pennit pois, mitä hän on saanut. Jos mä ymmärsin oikein, niin Arnold oli saanut tästä leffasta $15 miljoonaa, joka oli niinku ihan käsittämätön raha tohon aikaan. Ja no mitä tosta nyt voi sanoa? Elokuva ei oikeasti mikään hirveän kaksinen. Onhan tässä niinku ihan ok kohtauksia ja tälleen näin. Ja se ase on ihan kiva, millä pystyt näkemään seinän läpi ja tälleen ampumaan ihmisiä päähän seinästä läpi ja tälleen. Se oli ihan kiva ase, mutta niin, kaikki muu sitten tässä leffassa olikin vähän huonoa. Sanotaan, tuossa oli yksi semmoinen sivuhahmo, josta mä pidin, tämmöinen italianainen äijä, jota tuossa alussa suojelee, niin hän heittää kyllä muutamia aika hyviä läppiä silleen näin, mutta muuten tämä on aika ideaköyhä elokuva, joka oikeasti hukkuu niin massaan, että näitä on tehty miljoonittain, ainoastaan vaan Arnold Schwarzenegger vaan erottaa sen niistä miljoonista muista. Ja tällä elokuvalla ei oikein voi antaa mitään muuta kuin 1.5 tähteä. Tää ei oo kauhean hyvä. Apassiotta arskaa. Vuonna 1996 hän ilmestyi sitten tämä Arnold Schwarzeneggerin tämä ihan kunnon kohelluselokuva, eli Jingle All The Way. Eli Isäni on turpomies. Vittu. Ja tämän ohjas mies nimeltä Brian Levant. Ei sanonut alun perin silleen mitään, mutta otin vähän selvää, niin Flintstonesin sen leffan taustalla. Hän on ilmeisesti just tämän tyylisten elokuvien semmonen niinku pro-äijä. No, Schwarzenegger esittää isiä, jolla on vähän joululahja myöhässä, ja sitten lähdetään hakemaan sitä tuolta kaupasta pois, ja siellä on enää vaan ainoa turpomies, joka pitää hakea pois, ja sitten alkaa sitten sen turpomiehen haluaa myöskin Sinbad-niminen hahmo. Ja voi vittu, ja sitä alkaa niin hullu sekoilu. Siis silleen, missä ne alkaa keskenään sotimaan. Ne tekee joku ihme sota-alueita ja vittu räjäyttelee paikkoja jossain vitun ostoskeskuksella, että saa joku vitun lelun. Ensinnäkin mä pidän Schwarzeneggerin piirteistä siitä, että hän on tosi avoin. Siis sillä, että mitä kaikkea hän on valmis tekemään urallaan. Että niin kuin hän tekee komedioita, hän tekee draamaa, hän tekee toimintaa, hän tekee skifiä. Mutta sitten tää. Oihan vittu. No, ensinnäkin Schwarzeneggerinhän ei ole tämän ongelma, vaan ongelma on se, että tää leffa on tullut niin väärään ajankohtaan. Siis sen pitäisi olla ehdottomasti, tämä olisi pitänyt ehdottomasti tulla joskus 70-luvulla, 80-luvun taitteessa. Silloin tuli tosi paljon tällaisia ja ne niin kuin myi. Ja ne yritti ilmeisesti vähän niin kuin väkisin lyödä sitten tälleen niin kuin läpi ja ajatteli, että Schwarzenegger toisi siihen jotain uutta. No Schwarzenegger ei todellakaan tuonut siihen mitään uutta muuta kuin, että on vitusti kiusallisuutta ja sitten näin niin kuin, sä et päässyt millään tavalla niin kuin Schwarzeneggerin hahmoon sisään. Ja lopussa hän aletaan sen lassitus, moraalilassitus, hän tulee siinä taas esiin ja mua ärsyttää moraalielokuvat ja tää on osittain sitä, no, en mä tiedä, mitä te haluatte mä tällä annan oikeesti, niinku en mä tätä uudestaan tuu koskaan kattoo, mutta sanotaan näin, että kyllä mä tuon leffon niinku mieluummin katon kuin runkkaan vaikka hiekkapaperiin, mutta 1 tähti. Apassiotta arskaa. Vuonna 1997 hän valmistui sitten tää surullisen kuuluisa jatko-osa Batmanilla, eli Batman ja Robin, jonka ohjaus mies nimeltä Joel Schumacher. Mieltä on muuten oikeasti tullut ihan vitun loistava leffa nimeltä Falling Down, joka kertoo semmoista äijästä, joka lähtee vittuun kaupungin päästä päähän. Pikkasen päästä vinksahtaneen. Kannattaa katsoa se. Tätä elokuvaa ei kannata katsoa.
tässähän Arnoldi esittää tota Mr. Freezea, eli tätä jäämiestä. Ja... Jeesus. Tämä oli semmonen elokuva, joka aiheutti mulle ihan oikeasti pääsäädön. Niin kuin, että vitu, miksi? Miksi sä Arnoldi oot tehnyt tämän? Siis niin kuin, minkä takia sä oot tehnyt tämän? Okei. Ehkä on ajateltu, että lähdetään, niin kuin, että mä pystyn myöskin tekemään fantasiaa. Ei. Kaiken lisäksi tää taitaa olla Schumacherin muuten huonoin elokuva. En oo se huonompaa häneltä nähnyt. Ja kaiken lisäksi tää on niin kuin ihan ylivoimaisesti huonoin Batman-elokuva, mitä on koskaan tehty. Ja siis ihan ylivoimaisesti, ihan omalla tasollaan. Tämähän oli aiheuttanut kohun aikanaan, kun Joel Schumacher oli laittanut pukuihin nännit. Ja sitten ne oli niin kuin Jenkkilässä alkanut sitten elokuvateatterissa miettimään sitä, että pitäisikö ne sensuroida ne nännit. Siis ihan mitä vittua. Batman-puvussa nä... Miksi? Siis tää leffa oli vittu kaikissa niinku typeryydessä niin vittu typerää, että niinku ei sitä ei niinku... Musta tuntuu, että mä olin niin kasvanut yli ton leffan, että ei toi niinku... Toi Batmanin niinku jo siihen aikaan, kun tää tuli, niin se oli mun mielestä jo huonoin Schwarzenegger-elokuva koskaan. Ja se on aika paljon, jos sä oot nähnyt juniorit ja tällaiset näin niinku... Niin. Ja... Okei. Yksi tähti. Mitä vittua mä laistetaan tässä? Yksi tähti. Abbas ottaa arskaa. 90-luvun hän tulee päättämään elokuvan nimeltä End of Days, joka valmistui sitten 1997. Tämän leffan jälkeen hän Schwarzenegger alkoi keskittäytymään ihan tosissaan siihen, että hän halusi Kalifornian kuvernöörin virkaan. Joten no, puhutaan hetken aikaan tuosta End of Daysista. Ensinnäkin End of Daysin on ohjannut mies Peter Hyams. Ja sitten Peter Hyams, hän on semmoinen jätkä, joka on aikamoinen Van Dammen semmoinen hoviohjaaja. Tehnyt Van Dammelle paljon hyviä elokuvia, joten ottakaa mies altuun. No, käydään pikkasen tätä elokuvan juonta läpi. Paholainen saapuu kaupunkiin, jota esittää Gabriel Byrne, ja sitten toi Arnold Schwarzenegger yrittää saada häntä kiinni. Siinähän teillä tää juoni niin kuin lyhkäisyydessä oli. Ja tää on oikeasti yksi aika kiusallisia elokuvia myöskin katsoa, koska Schwarzenegger yrittää olla jotenkin niin tunteellinen ja mennään niin syviin päätyyn. I love you. Tämmöstä näin, tämmöstä juttua, niin ei. Tämän leffan ongelmaksi muodostui ihan ehdottomasti käsikirjoitus. Schwarzenegger olisi pitänyt kirjoittaa mahdollisimman vähän reploja ja mahdollisimman tylyrooli. Ja omasta mielestäni tässä leffassa on käynyt jopa niin, että Schwarzenegger on ihan väärä ihminen esittämään edes tätä pääosaa. Tämä olisi vaikka sopinut Stallonellekin paremmin kuin esimerkiksi niin kuin Schwarzeneggerille. Ja jos mä oikein olin ymmärtänyt, niin Stallonelle tätä oli myöskin tarjottu, mutta Schwarzenegger oli sitten itse tarjottunut siihen. No, Stallonehän sitten tarttui itse ihan erilaiseen syöttiin aikanaan. Joten niin niissäkin on aina nämä omat juttuunsa. Mutta tätä elokuvahan on muuten, siis tämä ongelmaksi muodostuu, että tämän tyylisiä leffoja on ihan vitusti, mutta tähän on vaan yritetty vähän työntää vähän semmoista niinku toimintaa. Näitä mystikkaleffoja on tosi paljon. Ja ihan ok, tää oli kuvattu ja tälleen näin. Ja Schwarzenegger ei näyttele kauhean hyvin. Mutta se ei ole kyllä Schwarzeneggerin ongelma mun mielestä, vaan tämä on ihan täysin käsikirjoituksen kussu tämä juttu. Ja vähän myöskin ohjaukseen, eli Peter Hyamsin olisi pitänyt tajuta, että kässäry ei nyt toimi, ja that's it. Ja tämä leffa olisi pitänyt jättää ihan ehdottomasti siihen. Ja joten lyödään nyt ne tähdet tälle, ja 1,5 tähteä saa riittää. Tämä on yksi Schwarzeneggerin sellaisia leffoja, mikä olisi ihan ehdottomasti pitänyt jättää tekemättä. Tämä jaksohan oli sitten tässä. Mehän nähdään hyvin pian. Ensi viikolla hän sitten tuleekin viimeinen jakso Arnoldilta, joten nähdään ensi viikolla. Abbas ottaa arskaa.